Hirvi. Hampaaton läski on maistamassa Elisan herkut roihun tikrusoosia. Ainesosina täällä on silinä on sukarrusstripeyy. Sitten on käytetty porkkanaa, selleriä, paprikaa, venkkolia, limeä, limetin lehteä, valkospulia, ruokosokuria, hunajaa, suolia, valkot hippuria, maissit härkkelystä ja valkoviina etikkaa. Mutta vatkathan ensin. Noin. Oi, sieltähän tulee mukava tuoksahdus. Tämä on muuten aika jämäkkänä. Kyllä sitä sieltä pikkuhiljaa tulee. Noin, otettiin ihan kukkurallinen. No, sitten maistamaan. Joo, 1/15 tulisuus. Se on aika paikkaansa pitävä. Maku on aavistuksen hedelmäinen. Joo, tämä on kyllä hyvän makuusta. Mutta rehellisyyteen nimessä täytyy sanoa, että kyllä mun mielestä sun rise ja liian terveellistä soosit oli parempia. Mutta ei todellakaan huono tämä, että tulee kyllä ilolla käytettyä tikrut loppuun. No kyllä, mä tälle arvosanaksi voisin annetaan silleen vahva 4/5. Hyvä on soosi. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan vähän punaista maitoa. Tekiväs se höpyä. Noin, mukavat päivät. Se on mordonkin.